introduce you Lunawood, the son of Finnish expertise in wood treatment. Lunawood is an innovative pioneer in wood treatment and a producer of high-quality Finnish thermal wood. Because Lunawood is a Finnish company, it's better for me and you if I speak Finnish. But don't worry, you will be able to read the same in English. Lunawood. Tää on joku lämpöpuujuttu, mutta en mä sitä muuta tiedäkään. Sanoivat vaan, että sanot jotain. Ei ne ulkomaalaiset tajua mitään, kun suomeksi puhut. Mutta suomalaiset ehkä tajuaa, mutta niissä tämä on vaan hauskaa, kun höydätetään ulkomaalaisia. No, Lunawood. Mitäs mä voisin siitä sanoa? En mä keksi siitä nyt mitään. Mä voin puhua jotain muuta. Vaikka suomalaisesta säästä. Meillä on tosi huono sää nyt. Hirmu kuraisaa ja lumet on ihan ruskeina, kun tulee hiekkaa ja kaikkea tämmöistä räntää. No, mitäs tässä muuta? Kati, tule auttamaan minua. No, enhän minäkään tästä oikein tiedä paljon mitään, kun on paljon jenni, että en yhtään tiedä mikä tää Lunawood edes on. Mutta niin, tää on tämmönen joku puujuttu. En tiedä, no mitähän tässä niinku puhuis? No, tiedättekö muuten, että suomen kieli on hyvin haastava kieli? Siis ajatelkaapa. Niinku yksikseskös yskiskelet, itsekseskös itkeskelet. Eikö kuulostakin haastavalta? Niin minustakin. Mutta niin, tästä ne johonkin väliin niin sanoo aina, että Lunawood, niin kuulostaa jotenkin paljon niin uskottavammalta. Lunawood, niin Lunawood on semmonen joku juttu. Mutta niin, hei, ootteko muuten miettinyt, että ilman ritaria on ritaritta, mutta ilman ritaritarta, että mikä on ilman ritaritarta? Miten sanotaan? No niin, tiedättekö? Se on ritarittaretta. Eikö olekin haasteellisen kuulunen? Mutta niin, pitäisikö meidän kysyä jotain katsojilta, jos ne tietäisi jotain tästä Lunawoodista? Tulisi paljon uskottavammin, jos niinku haastattelisi vaikka. Mitä te tiedätte Lunawoodista? Joo. En minä oikein mitään. Minä tulin oikeastaan se kahvia pulletarjennut takia, että ei minua tällaiset palvelut oikein kiinnosta. Ja kyllä mä tiedän, mitä tuo muuttaa, että onko se metsä.